Moi! Mä tulin vasta Candy Worldista mun siskon kanssa ja sitten, tai no, näkyykö tuo aina tuossa? Näkyykö se vähän? Mä kävin pesän kädet, me syötiin pizzaa ja toi söi hamppuria. Niin ja sit me löyttiin joku kaveri, sen nimi oli Kuusi. Älä kerro. Niin joo. Niin sen nimi oli kuitenkin bla bla bla. Niin. Se alkoi S-llä tai S-llä. Tai uskon, että S-llä. Niin, no me käytiin kuitenkin Candy Worldissa sitten. Me vähän niinku keksittiin uusi juttu, mitä tehdä. Niinku roikkoon siinä häkin verkossa ja niin. Sitten me leikittiin yhtä leikkiä, mutta en mä ole kertoa mitään. Miksi mulla on näin Pet Shop-huone? Saa mä näyttää sitä. Saat. Mä tein joskus, sun pitää tehdä joskus sun My Room. Okei. Ihan sama. Mitä mä tiedän sanoa? Tee nyt sun My Tilatkaa mua!